Nyt menee nyt. Se menee alussa, kun se nousee. Tuutko vai etkö? Se ei mene yhtään. Miksi ehkä? Mitä pahasta? Ekon ajon jälkeen mä lupaan, sä haluaisit mennä siihen uudestaan. Niin sieltä lähtee. Se on oikeesti hauska. Jos ei tykkää, niin sitten ei tykkää. Kyllä mä suosittelen. Kohta tulee tosta sieltä. Noin nopeasti. Voidaan mennä johonkin siihen keskelle, jos on sitä pahaa. Takana se on keskelle. Kato, ei tuo niin mennyt lupaa. Tossa toi menee tuolta. Paikalla käydessä näitä lisää. Hyvä, mä lupaan.